Hei, minä olen Jarno 3. Ja minä olen Jarno 4. Ja me olemme Extreme Manssi. Tämä on meidän sensaatiomainen X-Mass Specials. Eli jouluspesiaali. Ja seuraava kohde on Koskue. Tulossa raatoja temppuja. Ja kovia miehiä. Eikä lähdetä. Lähdetään pikkuhiljaa. Millä mennään? Jakselilla tietenkin. Selvä. Joo, me ollaan kielletyllä alueella ja tää on erittäin vaarallinen temppu. Meillä on tässä jousitettu tämmönen motocrossipyörä ja tällä saat tehtyä tempun oikeastaan. Paha. Nyt tuli vähän ongelmia vastaan. Me ei saatais olla täällä. Tää on tää meidän hurjan hauska mäki, elikkä jyykkä kun mikä. Me meinataan tulla alas täältä. Ja kovaa. Päästiin pakoon. Niin päästiin. Olipaka liikkeellä. Ja mitäs meillä olisi seuraavaksi? Taitaa olla temppukerino. Niin on. Se on temppukerron aika. Niin on. Ja tänään temppukerrossa meillä on muodossa Kuperkeikkaa. eli kuperkeikka temppuli. Tässä ensin. Okei.
myös soveltaa mäkisiin maastoihin. Eli jos sinä ollaan mäki, koita tätä. Temppu on huomattavasti hauskempi, jos suoritat sen parin kanssa. Temppukierrossakin selvittiin hengissä. Mutta kyllä kipiäisiäkin tuli. Niin tuli. Ei se voi sua. Mutta seuraavaksi meillä on videoarvosteluita sitten luvassa. Jep. Ensimmäinen elokuva, Ninjan varpaat 3. Elokuva on täynnä kammoksuttavia varvaskikkoja ja äärimmäisen katastrofaalisia temppuja. Temput ovat huomattavan vaikeita ja juuri näkemänne varpaanpään heilutuskikka on todella vaikea ja vaativa. Elokuvan arvosana on 9,5. Ja toisena elokuva-arvostelussa meillä on Jaguarin Kädet 2. Elokuva on kyllä paha kielletty alle 16-vuotiaista. Mutta silti se varmaan menee kaupaksi hyvin. Elokuva on täynnä toimintaa ja hurjia taistelukohtauksia, uskomattomia sormikikkoja ja mahtavia tehosteita. Elokuvan ikärajan vuoksi annamme elokuvalle arvosanan vain 8,5. Elokuvan nimi on Kahvin keittäjät. Elokuva on täynnä henkeä salpaavaa jännitystä ja yllättäviä käänteitä. Elokuva on hyvin kahvin tuoksuinen ja ruskea. Elokuvasta pidimme niin paljon, että annoimme sille kokonaistulokseksi 11 pistettä 10. Tämä on vuosisadan sensaatio. Philipsin merkki. On Nikkaran Putous 2. Elokuva on todella jännittävä ja toiminnan arvoinen. Elokuva sieltää paljon vetistä lorinaa ja tietenkin pakolliset tissikohtaukset. Elokuvassa siis on siemaus erotiikkaa. Elokuvan loppupuolella näemme huimia moottorikäyttökohtauksia ja pyöräajoa. Autot romuttuvat ja räjähdyksiä myös sattuu näkymään. Elokuva oli mahtava ja teosteet olivat erittäin loistavat. Siksi annamme elokuvalle arvosanan 2. Ja nyt on vuorossa viimeinen temppumme. Ja matkakohteena on Tarzan ja Apalloosian kaupunki. Pyöränä meillä on uskomattoman vireä, itse asiassa kisavire Helkama Aino, joka on lisätty myös skori ja läpyskä eturenkaan juureen. Tehoja on multimiljoona. me hypymme läjiin. Se on nyt entinen kisavire. Oh, poka.
Se oli siinä tällä kertaa ja vahinkojakin sattui. Kakkaväiheli. Nimenomaan. Joo, eiköhän tää ohjelma nyt oo. Joo, ja hyvää joulua! Niin! Tiivinappi! Joo, tili. Kulkuret pitää me sanoa. Kiitävä uho, suomeksi sanottuna. Ja me olemme Extremimanssi. Tämä on meidän Xmas Specials. Eli jouluspesiaali. aivan. Ja temppupaikkamme on seuraava Koskue. Siellä on luvassa raatoja temppuja Ja ihmisverta. ja lihaa. Elokuvan nimi on Nikkajan putous 2. Elokuva sisältää vetistä lorinaa ja paljon toimintaa. Elokuvassa on myös mukana pakolliset tissikohtaukset ja myös sievauserotiikkaa. Elokuva Elokuvan nimi on Nikkajan putous 2. Elokuvan temppukerho. No itse. Se oli muuten Sinä